myös jäykät lonkat ovat pönkkämien pahoja vihollisia. Kuinka saada lisää liikkuvuutta lonkkiin? Tässä seuraava. Harjoite eli lonkkien aktiivinen liikkuvuus. Hakeudutaan tällaisen merenneitoasentoon. Puolikas hakaristi myös muodostuu jaloista. Kädet tuommoiseen rukoiluasentoon, palvovaan asentoon. Käännetään rintamasuunta kohti tuolta etumaista alaraajaa. Laskeudutaan pieneen venytykseen. Palaillaan sinne halkuasentoon. Käännetään vähän vartaloon taempaa polveen kohti. Lähdetään pakaralihaksilla nostamaan polveen irti alustasta, minne asti nousee. Pidetään vähän aikaa. Ja pyöräytetään toiselle puolelle. Ja kas kummaa. Taas merenneitoasento, puolikas hakaristi. Ja sieltä rintamasuunta taas kohti etummasta alaraajaa. Laskeutuminen sinne venytykseen. Sieltä alkuasentoon. Pieni kierto kohti polvea sille, että näette polven sieltä pakaralihaksella. Jännitys tässä voi ekoilla kerralla helposti tulla kramppi tänne. Pakaralihakseen varsinkin, jos se on heikossa kunnossa. Välttäkää sitä, eli älkää väkisin. Älkää pienemmillä liikeratoilla. Ja sieltä taas toinen puoli. Näin. Ja toinen. Sieltä avaus. Huomaatte nousta heti korkeammalle. Noin. Tehkää yhteensä 10 kertaa, 5 kertaa per puoli ja huomatkaa kuinka se alkaa se lonkkien liikkuvuus siellä vapautua. Ei muuta kuin kokeilemaan. Tuonne.